Kurkkaas pojat tähtää. Ei saata. Vittu, mitä sä tuon teet? Mistä nää rommut kouluun? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Muru mopo! On hieno. Mopo! No nää. Muru mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempänä kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Pannaan startaten. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on dieseltankki! Sillä mä ajelen spermapankkiin! Illalla ajelema grillille. Ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin. Mistä mahtaa löytyä kytkin? Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne hänkää sun persen fakkoon. Ollei se pännee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyli. Mulla on mopo. Mutta mummun pyörä myytiin. Vittu, poika jaksa kaasutella vaan ruoasta. Ei tää mikään ruoska oo. Tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Mie mulle tuo Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo myytävän. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.